Gyltää. Mm-hmm. Olisi kultaa takaisinpäin meille käynnistä tästä. Toivotaan niin. Joo, eli mukavaa perjantaita ja pelataan tämmöisiä, tämän tyyppisiä pelejä. Joo, mua kiellettiin kysymästä, että miten vuosi on lähtenyt käyntiin, niin mä voin sitten kysyä, että miten viikko on mennyt. Joo. Joo, kohta ollaan jo helmikuussa. Rahaa oli vajaa 40. Siinä on lottoakin pelattu. Millaisia suunnitelmia sulla on loppuvuodeksi? Joo. Paljon me voitettiin. Tuplataan. 15 senttiä. Tuplataan tädisti. Mm-hmm. Joo, eli Oi, katos, annas pass. Eipäs anna. Ei. Mä sain tuossa testatessa niin ton reversinatorilla niin ihan melkein koko taulun täyteen, ja sit se pisti noita punaisia seiskoja siihen. Mm-hmm. Ihan hullu voitto tuli. Niin, ilmaisella voi... rahalla. Niin, ilmaisella rahalla, mutta niinkin voi käydä. Ilmaisella rahalla. Niin. Nyt se katosi sieltä. Jatketaan. Katos. Oi! Elää tolla tavalla tässä kuule. Ei päästä kuule niin kuin traversoimaan tätä ollenkaan, kun tää vaan antelee tämmösiä pikkuvoittoja. Tätä tituplas on kyllä niin turha. No, se voisi olla vähän erilainen, sen pelin mukaan vähän muokattu. Olkoonkin sit vaikka tommonen, mutta se on vaan niin laiska toi kruunaklaavasäkki. Mm. Vaihtaisivat edes symbolit. Tuntuu semmoiselta kopipastettamiselta. Tässä on nyt tää sit, kun sen rakentaa näitä sinisiä tähän näin, jotka sit voi vaihtua. No nyt tuli voitto. Mistä se sitten vaihtaa? Sitten kun tulee voitto, niin sit se vaihtaa. Mutta mun mielestä niitä piti tulla tietty määrä sinne tai jotain. Joo. Kirsikat on aika herkullisen näköisiä. On. Mut silleen, että tässä tulee tavallaan pyöriteltyä sit, kun näitä syttyy tänne näin, niin tähän tulee vähän niinku kuopattua sillä. Nyt siitä voisi tulla jo aika hyvää. Noin, just tollain täytä siihen keskelle vielä. Ai, tosta voi tulla jotain nättiä. Aha. Pahuus. Ei ollut mitään hyötyä. Ei ollut. Joo. Pitäisiköhän sitä vaihtaa peliä pian? Varmaan joo. Rahat loppu. Varmaan jotain muutakin halutaan nähdä kuin pelkästään tätä. Kato, mä annan tämän rakentua nyt vielä. Jos siitä tulisi joku hyvä. Muutu. Ei. Ota viimeinen tuplaus tosta. 3 eukkaa taskuun. Ei. Joo, sit lisää samanlaista. Mm-hmm. No niin, ja sit Juicy Fruits. Mm-hmm. Multihold. Ja me tässä todettiin, että me ei olla sovittu, mikä on meidän pelipudet, mutta katso mikä siinä on. Iso siinä on vaili. Siinä on jättivaili. Mekaan. Vielä isompi jättivaili. No. Tämä on tämmöinen peli. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja sitten kun tämä volatiliteetti on 5, niin se tulee sitten... Tämä on 5/5. Olisiko 50 senttiä sopiva panos? Tässä ei ole mitään lisäpanostamista, bonushommeleita. Katsastin tuossa noita uutuuksia, ja aika monissa uutuuksissa oli just se Golden Bet tai joku vastaava lisäpanostus. No ihan hauska. Mutta tämä on niin siis ai että kun nyt olisi jossain vaikka Thaimaassa ja joisi tuommoista mehua. Nam. Mitä tuossa takana lilluu? Se on sangria. Mm.
Otetaan se jättikruunu tulla silleen niin kuin yhdelle tuhannesta. Joo, siis mulla kun mä testasin tätä, niin mulla tuli semmosia ihme tulisuihkuja tässä, mutta tommosia. Onko ne mehuisia suihkuja? No. Mutta tota. Mutta tuota, ei ne mitään mulle antanut. Kato. Yes. Bonjour. Ja tässä on just tämmöiset hyvät ysäriäänet. Pimpeli-pompeli-äänet. Sehän lähti nyt. Nyt vähän isompaa painia siitä keskelle, kiitos. Tässäkin on hyvän näköinen kirsikka. Mm. Niin asu täällä. Kyllä mä tota meloniakin nyt maistaisin. Anna nyt. Ah. Se ei tainnut edes vilahtaa, niinpä. Oho. Bonjour. Tässä on just semmoiset äänet, kun mentiin johonkin sinne Feel Vegasiin tai johonkin, ja sit siellä oli joku ihan outo pimpeli-pompeli-peli, niin siinä oli just tämmöiset äänet. Mm-hmm. Lukuun ottamatta tota taustamusiikkia. Tämmönen tää taustamusiikki jokin jossain muussa pelissä. Mm. Paina vielä. Sitten oli se sulla, oli vielä joku peli taskussa. Joo, vielä oli yksi semmoinen peli, mitä voitaisiin kokeilla. Sitten olin tämmöisen Armadillon pelejä, oli tullut näitä aika paljonkin veikkauksia, että jotakin täällä näin. Ja kyllä, jees, box pelataan äänillä. Ja tässä oli näitä seiskoja tämä jakele yllättävän usein, kun mä tätä testasin. Siinä tuli tämmöisiä 3-5 volatiliteetti. Joo, mutta tämmöistä jäistä ja tulista seiskaa se testipeleissä antoi niin kuin koko ruudun kokoisena, että kokeillaan, jos saatte. Ja tässä oli nyt tämä petti. Pistetään sitä ja panosta vähän maltillisemmaksi. Vedätkö tuommoisen 40 sentillä? No 52, hassu. No, mutta se menkö ihan sillä? Yes. Tässä on aika poltavat, niin kuin huomaat. Kuinka monta baareja pitää olla? No sitä mä en tiedä. Se ei mulle koskaan tullut siitä mitään voittoa, mutta noita seiskoja se antoi useammin. Joo. Niitä se nyt näyttää tuossa vaan kiusottelevan. Niin se tekee. Mä en oikein tiedä, pitäisi varmaan ottaa selvää, että mitä ne tekee. Ohjeet, mitä niillä tekee. Jos tää ei ole kauhean monimutkainen, niin katsotaan täältä äkkiä. Joo, joo. Ei, täällä ollut. Mistä pääsee tuosta? Onko siellä infosta? En mä tiedä, ei kiinnosta. Pelataan nyt vaan. Niinpä. Kato, nyt tulee tämmönen. Yes. Seven. Yeah. Megabin. Ahaa. 16 euroa. Me ollaan taas siinä vähän, mistä kun lähdettiin. Melkein. Pelataanko vielä vähän? Pelataan. Siis yllättävän usein toi antoi tommosia. Se nyt saattoi olla vaan se, kun testi pelaili. Älä nyt, nehän on ihan samanlaisia ne testipelit. Ai. No niin. Seven. Oho. Harmi, kun ei ollut toi sitruunakin vielä tuohon. Oi. Megabin. Noniin, nyt me ollaan voitolla. Ollaan voitolla. 46 euroa on saldo. Otaanko muutama pyöritys? Joo. Tää on hyvällä tullut. Tää peli on hyvällä tullut.
Mitä näet? Oh. Ei, 5. Onneksi meillä on tämmöinen iso. Iso pano. 5. No katsotaan mitä käy. Älkää äänitelkö näitä meidän ääniteosta. Miten niin olemme iloisia. Annaisitko vielä jotain? Näinkö nyt kävi? En voi olla näin laimen fiilis. Ai, tosta tulee jotain. No eikä. No jotain. No joo. It's something. Nyt on 50. Pelataanko vielä vähän? Pelataan vaan. Uusi suosikkipeli. Mhm. Vähän nostaa panosta, mutta en tiedä, onko se onnenmanaamista. Fortune bet. Muutama. Katsotaan, onko tämä meidän back to back. No, eikö tämä ollut jo? No oli. Oh. Kato. Sieltä pikkasen antaa. Oikein killeri poltava. Oh. Varmaan nyt on ihan vanha efekti, mutta poltava on ensimmäinen peli, missä mä oon nähnyt tommoset kiusottelukiekat, ja sen jälkeen mä oon nimennyt aina nuo poltava-efektiksi. Seven. Menti jo sen alle, mitä mä meinasin niihin pelata. Okei, mä ajattelin tuota 40 semmosena kipurajana. Se on ihan hyvä. Noho. Siihen se kuule kuihtu. Niin taas käydä. Mä tosta otan vielä jonkun halvan kiekan. Saanko sen nyt sitten? Näin, yksi tämmönen. Nyt se vielä tää on taulun täyteen. Bonus game. Ei se ollut bonus. Eikö se tullut bonus? Eikö niille tarpeeksi? Ei oo. Joo, ei niitä. Ne olisi pitänyt olla ehkä enemmän sitten. Kolmella ei saanut. Ei mitään. Ei saanut. Ehkä sitten ensi viikolla. Niin. Joo. Ei muistakaa toivoa pelejä. Joo, voidaan kokeilla teidän toivepelejä. Yleensä pelataan uutuuksia. Tai sitten teemaa. Jos toi sopii teemaa. Joo, ja keskiviikkoisin raputellaan. Yes. Ja perjantaina pelaillaan. Oikein kivaa viikonloppua. Joo. Ja tilaa kanava, jos et ole, niin pääst mukaan jännittämään. Yes. Tuu ensi viikollakin mukaan. Moi.